Valuttuamme kesäkiertäen Euroopan kämppäreitä päätimme kokeilla jotain muuta. Lähimme syysperheretkelle itärajan tuntumaan, legendaariseen Sallaan. Maantieteellisesti Salla kuuluu ylänköalueeseen, samoin kuin sen eteläpuolella sijaitseva Kuusamo, eli niin sanottuun Koillismaahan. Salla tarkoittaa syliä pohjoissaameksi. Salla-nimen on vuoteen 19 mennessä saanut jo 6000 henkilöä. Talvi- ja jatkosodissa vanha Salla raadeltiin rammaksi ja merkittävä osa alueesta jouduttiin rauhanehtojen mukaan luovuttamaan silloiselle Neuvostoliitolle. Sodan aikana 39 suomalaiset tekivät sissitoimintaa neuvostojoukkojen sivustoilla ja tarkkailivat puhelinliikennettä. Tarina kertoo, että joulun tienoilla vihollinen tuhosi Sotkan torpan rakennukset ja vain tämä kellari säilyi. Kellari oli koitua neljän sotilaamme kohtaloksi, kun he olivat tulleet lämmittelemään kaminalla varustettuun suojaan. Vihollinen yllätti sisällä olijat ja yritti tuhota piipun kautta granaatilla heijät. Suomalaiset pelastautuivat, kun huomasivat tämän ja tukkivat piipun juuri sopivasti. Laukausten vaihtoa havahtuneet muut suomalaiset pelastivat tilanteen. Vielä nykyäänkin Venäjän rajan läheisyys sekä toisen maailmansodan ankarista taisteluista muistuttavat taisteluhaudat, korsut ja muistomerkit tuovat Sallaan dramaattisen sävyn ja eksotiikan. Sallan alue kuului aiemmin Kuolajärven Lapinkylään, eli Siidaan. Salla tuli nimeksi vuonna 1936. Nämä entisen Kuolajärven asukkaat olivat metsäsaamelaisia, jotka asuivat omissa kausiasunnoissaan metsästäen ja kalastaen. Kun taas tunturisaamelaiset liikkuivat pidempiä matkoja vuosikierron mukaan Jäämeren, rannikon ja tunturien välillä. Mettäpeura ja myöhemmin poro on kulkenut kiinteänä osana Sallan ja sallalaisten historiaa. Mettäpeuran metästys oli tärkeä osa kivikauelta 1800-luvun lopulle asti, jolloin se metästettiin sukupuuttoon. Peurasta kesytetty poro kulki ihmisten rinnalla jo ennen nykyisten kaltaista suurporonhoidon alkua. Tiesitkö, että Lapin puhtaan ilman hengittäminen pidentää elämää? Kun muun muassa italialainen käy viikon Sallan loman, hänen odotettu elinikä lisääntyy 3 tuntia 19 minuuttia.
paikkamajoitus on mökissä karavaanari reissaa asuntoautolla. Edellisellä Sallan reissulla yövyimme erittäin sallaisen leirintäalueella Käselmäjärven rannalla. Rinteeseen, ladulle, patikkareitille pääsee helposti ja vaivattomasti suoraan leirintäalueen pihasta. Leirintäalueen siisti ja toimiva huoltorakennus sekä erilliset saunat naisille ja miehille kuuluvat palveluun, kuten asiakkaiden käyttöön tarkoitettu oma tulipaikka leirintäalueen rannassa. Kylpylähotelliin on matkaa 700 metriä ja lähimmälle hiihtohissille 300 metriä. Sallan alueella on erittäin paljon erilaisia tulistelu- ja pysähtymispaikkoja. Testataan Sallan eturinteen jyrkkyyttä, meneekö sähköpyörä suorilla ylös. Suorilla ja suorilla. Ja kukahan siitä ei mene, jos ei mene. Varmaan miehestäkin. Sallassa on rinteitä yhteensä 15, joista valaistuja on 11. Pisin rinne on 1300 metriä ja suurin korkeusero on 230 metriä. Hissäjähän täällä on 7 kappaletta, mutta kesällähän ne eivät ole näköjään auki. Tuossa suunnassa pitäisi olla Itä- ja Venäjän puolelle jääneet vanhat sallatunturit, jotka siellä kohoavat pahaenteisen jyrkkinä jylhyydessään
melkein pelottavina. Tässä paikassa on jotain erityistä tunnelmaa. Alaspäin ihan ei suorilla uskaltanut vetästä, mutta tämä huoltoreitti, mikä mutkittelee rinteessä, oli paljon turvallisempi. Yleensäkin voisi sallalle antaa hyvät pointsit, sillä kaikki reitit on merkitty mukavasti ja ummikkonakin täällä osaa kulkea. Aamun sarastus, luonnon valmistautuminen talveen, revontulten loimu, erämaan eläimet, talven tykkylumimetsät ja silmän kantamattomiin jatkuvat tunturijunot ovat vain esimerkkejä siitä, mitä kaikkea Sallan erämaa tarjoaa. Sallan alueelta löytyy useita erilaisia reittejä retkeilijälle ja pyöräilijälle. Haluaapa mennä lähelle tai kauemmaksi erämaahan. Sallan kansallispuisto perustettiin tammikuussa 2022 ja se on Suomen 41. kansallispuisto. Sallan läheisyydessä on 5 muutakin kansallispuistoa luonnosta kiinnostuneille. Samana päivänä voi halutessaan piipahtaa useammassakin puistossa. Osaltaan Sallan erämaisuutta korostaa se, että kunnassa asuu nykyään enää 3400 ihmistä, kun vielä 80-luvun alussa väkimäärä oli reilut 7000.
Sallasta riittää sanaleikkejä. Erittäin sallainen, in the middle of the snowway, ovat mainoslauseita, jotka tekevät hyvin oikeutta tälle syrjäiselle ja erämaiselle alueelle. Kun monet muut matkailukeskukset markkinoi ittiä monipuolisella tapahtumatarjonnalla, Sallassa ollaan ylpeitä siitä, että siellä ei ole mitään.